Hei, olen kirjastovirkailija Laura Ristola Espoosta, mahdollinen uusi kirjastokolleganne ja Janakkalan kunnan asukas. Olen tarkka ja täsmällinen kirjastotyöntekijä ja kohtaan asiakkaat henkilökohtaisesti. Kirjastopolullani olen työskennellyt Espoon Sellon ja Entrissen kirjastoissa. Entrissen kirjasto oli työssäoppimiskirjastoni. Okei. Valmistumisen jälkeen ensimmäinen kirjastotyöpaikkani oli vuosi sitten kesällä Siuntion kunnan kirjasto. Siellä asiakaspalvelukielet ovat suomi ja ruotsi. Käytin aktiivisesti ruotsin kieltä. Siuntiossa tein Helle-kirjastojen verkkokirjastoon suomen- ja ruotsinkieliset kuvakirjasuositukseni Elämää ja ihmettelyä, Liv och förundran. Tärkeää mielestäni on, että kirjastoasiakas tuntee itsensä tervetulleeksi kirjastoon. Espoon kirjastojen lähtökohta on työntekijän aktiivinen läsnäolo kirjastossa ja nuorisotyö, eli muun muassa nuorten kanssa keskustelu. Entrissen kirjasto on monikielinen, mutta asiakkaiden kanssa puhutaan suomea. Vieraskielisten asiakkaiden kanssa olen hyödyntänyt kirjastokollegojeni kielitaitoa muun muassa arabian ja venäjän kielissä. Siuntion kirjastossa omatoimiaikana vastasin sähköposteihin ja suunnittelin aineistonäyttelyitä. Asiakaspalveluvuorossa vastasin itsenäisesti kirjastossa esiin tulleisiin tilanteisiin, muun muassa hyllytys, varaukset ja HSL-palvelupisteen hoitaminen. Tarkoituksenani on hankkia auto, jolla kuljen Tervakosken kirjastoon. Hej då, vi ses!